Joo, hellettä tänä päivänä lauantaina. Lähdetään tänne vielä katselemaan täytystä mustikoita ja vadelmia. Nyt aika lämmin on tänne aamupäivästäkin 23 astetta. On täällä kuivaa. Täällä on ihan kuivunut kaikki puolukavarvut. Ihan ruskeana kaikki. Eipä pahemmin tule puolukkaa. Kuivemmilla paikalla kuivunut kaikki puolukat. Kyllä tarvitsisi vähän sataa vettä. Varjossa on mukava viiletä tässä. Tuuli vähän kääntyy. Eikä täällä ole kyllä hyttysiä yhtään näkemään. Se on niin kuivaa, ettei ole hyttysiä käy. Ei se haittaa. Jatketaanpa matkaa eteenpäin taas. Onkohan niin karseen näköistä tämä puolukan suhteen, että aivan surkein. Mahtaako nuo toipua ensi kesään mennessä, ei varmaan. No ei mitään, ei tule kyllä puolukkaan sitten. Ruskeita, pelkkää ruskeita. Siinä hirveästi mustikkaa tässä. Mustikkaakin on niin huonosti, että palttiaralla on tuntia litraa. Sinne saa kyllä nykiä. Nykästä ihan tosissaan, että saa litrankin kasaan. Ei siinä mitään, täällä on mukava kävellä täällä.
Löytyy täältä ainakin lakkoja. Muutama. Nämä ne onkin hyviä. Maukasta. Tää vaan muistaa tuo kamera ottaa joukkoon, että se jättää. Ei pidä löydä sitä. Heitin rinkan selkään ja lähden seuraamaan marjasta ja jalanjälkiä, jos mä sen tuota löydän jostain. On tämä erilaista seutua kuin Lapin erämaat. Täällä on tätä ryteikköä myös yleensä joka paikassa. Nyt on kuivunut kaikki männyt ja kaikki tuossa. Aurinko pahtaa. Päivää marjasta ja onko tullut saalista yhtään tänä päivänä? Ja mukava tää hommaa. Täh. Katsotaan päivän saalis. Mitä se nyt on? Reilu litran verran. Mitähän me ollaan täällä nyt ollut? 40 minuuttia aika liikkuessa paikalla. 60, 70, tunti 15. On se parempi kuin mitään? On se parempi ja täällä on mukava. Mukava. Ei ole. Join kaikki. No on sitä, että voidaan ottaa tuolta. Tappas sieltä. Tässä onkin vähän viileämpää tässä varjossa.
Lammenrannalle. Hiljasta täällä, ei täällä kuulu oikein mitään. Ei lintujenkaan ääni. Aina välillä löytyy hyviäkin paikkoja täältä. Sellaisia pieniä kohtia, missä on mustikkaa. Mulla ei tosi noin noukkuria mukana. Kamera. Tää on mukava syödä näitä. Saa vähän mahan täytettä. Onpa hyvä. Ai ai. Kai se on mukavampi katsella vaan. Mikä? Tätä 67 metriä on tämä korkeus nyt täällä. Aika suhteellisen korkealla. Hienot näköalat tuonne. En ole tässäkään paikalla koskaan käynyt ennen. Siinä on kiviä. Onko kiilokivi tuossa jäskää välillä käydä katselemassa, missä se marjastaja on. Tein näitä omia reittejä täällä.
hirveän papana, että hirviä on ollut tässä paljon. On se kyllä komea keli. Vaikka pikkusen lämmin. Tässä nyt taas kun on varjosta ja tuuli käy tuolta, niin se vähän virvittää. Tuossa kun aurinko paahtaa ja kävelee, niin kyllä siinä on aika lämmin. Ei se, täytyy vaan juoda riittävästi vettä. Ja muistaa ottaa sitä suolaakin. Suolaa reilulla kädellä. Tätä kramppeja ja suolanvajausta. Aika hyvin. Mustikoita. Tässä oli kyllä hyvä paikka. Kolme tuntia. Pikkusen vaan vielä. Kolme tuntia. Petrosen vielä tarvii 7-8 litraa tässä. 2,5 litraa. Ja sinä menee tuntia. Ei mulla ole kiinni, mä voin käydä tuolla. Reissu. Tunnin päästä löytäväksi.